Meillä se tapahtui aika vaivihkaa, kun me kerettiin tehdä niin kuin 3 levyä ennen semmoista varsinaista läpilyöntiä niin, että tavallaan niitä läpimurtohetkiä on kauhean monta. Muistan hetken, kun kuulin ensimmäisen kerran meidän biisin radiosta muun muassa ja Pois Kalliosta oli jo jonkunmoinen hitti jo ekalta levyltä, mutta kyllä mun mielestä niin kuin ehkä varsinainen semmoinen, jos yksi hetki täytyy nimetä, niin tapahtui raitiovaunussa, kun olin matkalla studiolla viemään Rauli Eskolinille viskipulloa, josta, koska oli löyty vetoa, että jos me joskus myydään kultaa, niin sitten minä ostan hänelle viskipullon. Olin matkalla viemään sitä sinne, kun mulle tuli puhelu levyyhtiöstä, että levy on noussut lista ykköseksi. Ja tämä oli siis semmoinen 4,5 kuukautta levyn julkaisun jälkeen, eli se oli, niin kuin, se oli aika hieno hetki. Se jäi kyllä mieleen. Kyllähän se on tavoitteena totta kai ollut. On aina yritetty tehdä vaan niin kuin mahdollisimman hyviä lauluja ja koetettu kehittyä siinä laulun teossa. Eli niin kuin panostettu siihen puoleen tosi paljon. Kyllä me nyt niin kuin sillä lailla tosi vakavissaan ollaan oltu alusta lähtien, että kyllä me hoidetaan myös ikään kuin musiikin ulkopuoliset asiat hyvin sääntillisesti. Että meidän ihan ensimmäiseen bioon kirjoitettiin joskus, että meidän tavoitteena on ultimate maailmanherruus. Ja totta kai se sisältää myös sen, että levyjen pitäisi myydä. Niin meillä oli myös luki siellä, että tavoitteena on saada muut suomirockbändit lopettamaan tarpeettomina. Ja aika monihan niistä sitten lopettikin, mutta nythän tässä on piru tullut kaiken maailman We Want Morea ja muuta, että ne hiipii takaisin. Meidän täytyisi vähän ehkä suunnitella agenda vielä uusiksi ja tarkemmin. Onnea tarvitaan ehdottomasti. Vaikka kuinka hyviä lauluja teet, niin jos ei ne kantaudu oikeiden ihmisten käsiin ja ne ei sinä päivänä satu pitämään siitä, niin on tosi vaikeaa päästä niin kuin eteenpäin. Lähtien siitä, kun miten se meidän koko homma sai alkunsa, että meidän rumpalin työkaveri tuli humaluspäissään meidän kämpille ja kuunteli, että miksi teillä ei ole levytyssopimusta. Ja pisti puvun päälle ja meni meidän demon kanssa radioon ja pakotti ne ottaa sen soittoon. Ja meni keikkamyyjälle, joka taas meni levyyhtiöön. Että niin kuin tämä tämmöinen hyvin onnekkaiden juttujen kautta, että me päästiin ylipäätään tuohon hommaan kiinni. Pientä vihjailua tuli silloin ihan alussa, että onko tuo teidän bändin nimi ihan paras mahdollinen. Ja me sanottiin, että eihän se ole, mutta ei me nyt sitä voida ruveta vaihtamaankaan. Ja tällä ollaan nyt sitten menty. Kyllä se tavallaan edelleen vähän harmittaa, että ehkä olisi pitänyt kuitenkin vaihtaa se silloin heti alkuun. Kun mun mielestä glamouria on se, kun saa kavereiden kanssa kiertää bussilla ympäri Suomea ja asua hotelleissa. Tämä nyt on ollut hyvin pitkälti sitä, mitä minä olen haaveillutkin.